Täällä kotimaassa sadat fanit jonottivat viime yönä Nightwish-yhtyeen nimikirjoituksia Helsingissä. Tempauksella markkinoitiin yhtyeen uutta albumia, joka julkaistiin vuorokauden vaihtuessa. Ensimmäiset fanit saapuivat jonoon vuorokausi ennen tapahtuman alkua. Suomalaista sisua ja periksi antamattomuutta ja aitoutta. Ja me uskon, että se on se, minkä jengi tuolla kuulee. Tuomas Holopainen, onneksi olkoon uusi, kauan odotettu 7. albumi on vihdoin ulkona. Mitkä on fiilikset? Kovin on juhlavat fiilikset ja yhtä aikaa hieman haikea. Pitää päästä lapsi maailmaan ja se päämäärä ei kuitenkaan ole se juttu, vaan se on se matka. Tämä on se ikuisuusklisee ja tätä on 4 vuotta nyt työstetty aikamoisella pieteetillä ja sydänverellä ja se on ollut hieno matka. Ja tämä on niin uskomattoman hieno tekele, mikä me ollaan saatu tehtyä. Siitä voi kyllä aidosti olla ylpeä. Että hienoa, että pääsee antaa se jengille eteenpäin. Toivottavasti ihmiset tykkää. Teillä on siellä mukana myös uusia elementtejä. Kerro vähän mitä. No siellä on muun muassa kelttivaikutteita hyvin paljon, irlantilaista säkkipilliä ja kehärumpua sun muita. Muutenkin tällaisia etnisiä vaikutteita, etnisiä rumpuja, taikorumpuja. Yksi biisi on lähes jatsia, mitä me ei olla koskaan tehty aikaisemmin. Ja myös semmoinen yleisvire tuossa levyssä on varsin mieltä nostattava, jopa optimistinen, jos niin voi sanoa. Ja ainakin mie koen, että tämä levy on meidän valoisin. Et ehkä se on se suurin yksittäinen uusi elementti. Järjestitte maailman ensi-illan Suomessa. Miksi? No kun Suomesta ollaan, niin ehdottomasti. Kotiinpäin pitää aina pikkasen vetää. Mihin matka vie täältä sen jälkeen, kun olette hoidelleet varmaan monta tuhatta ihmistä tuolla ulkona on pitkä jono, niin heidän nimmarinsa, niin mihin matka jatkuu? Matka jatkuu hotelli Helkaa ja siitä matka jatkuu ympäri Helsinkiä muutaman päivän vielä ihan promo-hommissa ja sitten kotiin Kiteelle ja joulukuusen haku. Eli aiotte siis viettää, ja sinäkin aiot viettää joulu Suomessa? Ihan ehdottomasti kotona kyllä. Tässä ollaan rauhoitettu nyt pari viikkoa joulun molemmilta puolilla sille, ettei tehdä mitään. Ja tammikuussa alkaa aikamoinen hässäkkä, niin imetään nyt vähän rauhaa itsemme ennen sitä jaksaa sitten taas sitä hässäkkää, mikä tulee. Koska te esiinnytte Suomessa seuraavan kerran? Meillä on maaliskuussa 6 keikkaa. 2. päivä maaliskuuta Joensuu ja siitä eteenpäin sitten 2 viikonloppua. Haluatko toivottaa vielä jotakin terveisiä Iltalehden TV-katsojille? Toivottavasti saatte levystä yhtä paljon irti, mitä me ollaan saatu. Me vilpittömästi toivon sitä. Se on ollut todella hieno trippi mielikuvituksellaan ja toivottavasti löydätte sen, minkä me löydettiin. Were you the one who was here early? Yep. Yeah, yesterday. Oh.